Okei. Meillä on pakka kortteja, josta me käytetään 4 tunnetunta pelikorttia. Nimi tässä. Okei. Noniin. Okei. Tiedätkö, mistä nämä tunnistaa nämä kaikki kortit? Niin kun tunnistaa tietenkin maasta ja siitä, mikä tuossa nurkassa aina on, mutta se myös tunnistaa painosta. Pata-S:ssä on isoin tuo kuvio, siinä on eniten mustetta. Musta, niin se tietenkin painaa niin paljon. Otetaanpa esimerkki, kokeilemaan suurin piirtein, mitä se niin painaisi. Se ei kuitenkaan hirveän paljon paina. Ei kovin paljon. Se on painavampi kuin Ristiässä. Ristiässä on paljon pienempi tuo kuvio, niin tietenkin siksi. Mutta kun laitetaan Ristiässä pohjalle, ja meillä on Pata-S siinä päällä. Sitten kun me teen tällä lailla, niin ne vaihtaa tajomaisesti paikkaa keskenään. Me teen uudestaan tällä lailla. Ne vaihtaa takaisin paikkaa siihen, missä ne oli alun perin. Eikö ole aika hyvä? Se tempun vaikeus on lähinnä siinä, että ne on nyt mulla täällä kädessä. Ja nämä kortit, nämä punaiset, on hypännyt tuonne.